Mä oon niinku kelannut, että ehkä kun meillä on tää perspektiivi, joka meillä on, että meillä on tää ruumis, josta käsin me katsotaan maailmaa, niin kun esim. Meillä on nämä silmät, jotenkin tämä oma tietoisuus sijoittuu omiin silmiin, että mä niinku projisoin itseäni ulos maailmaan juuri tästä pisteestä käsin, jossa mä nyt oon. Ja kaikki muut asiat, joita maailmassa on ja joita mä havaitsen, on jollain tavalla vähän niin kuin epätodellisia, jollain tavalla kaukana musta ja erillisiä musta. Ja kun meillä on tämä illusorinen tapa suhtautua todellisuuteen ja maailmaan, eikä me päästä pois siitä, niin mitä siitä pitäisi ajatella? No, mutta pointti on mun mielestä olisi tavallaan niin kuin työskennellä sen kanssa, että ottaa sen illusorisen luonteen huomioon ja silti rakentaa sen päälle, että tämä suhteellisen vankalta rakennelmalta tuntuva minuskin, joka mulla on kuitenkin vaan työkalu, jonka avulla voi